Katsotaan miten tää tästä homma etenee, mutta meillä on varattuna tähän fondouhun tällä kertaa 4 erimoista juustoa. Mustaleima emmentaalia ja sitten ihan punaleimaa, koskenlaskijaa perinteistä ja sitten gruyère. Ja lähdetään siitä, että juustot täytyy saada raasteeksi ennen kuin voidaan niitä tuonne kattilaan sitten laittaa ja aletaan millä me saadaan niitä pakettia auki. Koittavat olla parhaansa mukaan hiljaa, ei tässä ruoanlaitossa mitään ujostelemista ole. Voitte ihan vapaasti tulla ääneen. Joo, saa vaikka osallistua tähän juuston raastamiseen, jos niin sieltä tuntuu, että tämä herättää jotakin suuria tunteita. Minkä verran tuosta tulee nyt sitä tavaraa, siis eli itse juustofondyytä näistä 4? Mitähän tässä tulee sillain määrällisesti? Olisikohan se joku tällainen vähän reilun litran annos. Ripaus musta pippuria. Ja laitetaan myöskin ripaus sitten valkopippuria ihan pikkusen. Se sopii oikein hyvin tällaiseen juustojuttuun. Ja nyt sitten homman huipennukseksi. Sinne meni se tavara ja sitten taas sekoitetaan. Oi että muuten tuli hyvät safkat meille tässä illaksi. Ja ruvetaan kohta tuosta dippailemaan. Mä en itse asiassa tiedä, että tässä varmaan meillä on tässä yksi iso lautanen leipää, mutta se on varmaan hyvä Siinä on hyvä. ottaa vaikka omalle lautaselle. Mä teen aina sillä lailla. Mun nähdä vähän Sieltä juhlallinen maastajainen penastetä heittää heti kommentti kehiin. Katsotaan nyt. Kuumalta vaikuttaa ainakin vielä. Juuri liedeltä nostet. Pannaanko Toimii. lisää viinaa? Toimii. On hyvä. Joo, nyt meillä tulee